Kattokas mikä mulla täällä on. Tämmönen tietokone. En tiedä toimiko enää. Tää on hieno kannettava tietokone. Katsokaamme mitä sieltä löytyy. Oho. Aika iloinen yllätys kyllä. Nyt kyllä täytyy sanoa, että ihan itekin yllätin kyllä. Ihan ite ja omalle kohdalle. Jopee ruonasuu. Hittikokoelma. Kyllä. Nyt on kyllä todella iloinen yllätys, että todella on iloinen yllätys kyllä tämä, että huh.